Jaha, Ilto. Mitenkä se kiekas? Jaha. Makkarat. Nyt syö makkarat. Onpa pimmeä tuosta. Kissakin oli tuolla. Onpas rilli tuli. Rillit tuli. Perkele. Tämmönen on. Tämmönen on mulla. Ei tästä vielä piikkiä irittu on. Pimmä, tätä jäljellä on kuin perään aakos. Tämmösiä makkaroita. Tammisen kipiin. Kolmen chili rillimakkara. Minähän sanoin, että pitää kunhan lomaa tuossa alakkaan. Nyt on kahden päivän lomaa tässä. Niin syödä näitä sitten. Vitsi, kun hän tilaa nämmöjä. Yhden äsken nimittäin nälissään söin tuossa uunissa. Tein ranskan pottuja ja noita kalapuikkoja, niin yhden tämmöisen löin sekkaan. Oli hyvä. Chili rimsis chili. 76 liharosenttia on se. Mikäs päivä minä nämä perhana ostin? Ostinko minä... Nyt on tätä tehdessä keskiviikko. Enkö minä eilen nämä ostan? Tänne on 16 päivä. Ja tuossa sanotaan kyllä, että 15 päivä on viimeinen käyttöajan kohta. Mä ostinko minä muonantana? Suotta olla muonantana. No eihän tuo vielä kakka housuun mennä. Joo, antaa siellä kypsy. Joo, paistellaan parit makkarat tuossa. Iltapalaa ja lomaan kunniaksi. Lähtivät sinne Kokkola-kappiin, taisinhan minä sanonkin. Emäntä ja tuo jalkapallo maalivahti, niin jään sitten tämän loppuporukan kanssa kotoosalle. Eli viimeiset lomapäivät hyvän tarkoituksessa. Miten tämä sisällä? Vittu kun en niin. Paprikata, valkosipuli, jalapeno, chili. Porsali. Mikä ancho chili? Guajilla chili. No chili ja sinä on. Kipinä, tammisen makkarat. Oli kyllä hyvää makkara. Yhden minkä söin tuossa äsken. Otetaan toiset ja kolmannet ja neljännet, niin tiedetään oikeasti, onko se hyvä. On synkkä, joten ruvenneko sataamaan. Katsotaan sijatiedotusta. Sää ja mää. No ei tuu tän. Huomenna sattaa ja jotenkin on perjantai tunnelma, kun tosiaan ei tarvii huomenna töihin lähteä. Vai eihän se kuin keskiviikko. Keskiviikko. Huomenna sateelloja, ja perjantaina sateelloja. Sitten ei satelekaan. Onhan tuo hyvää välillä sattokin. Nurmi kasvaa. Vähän pienemmälle tuli. Rilli.
Rilliä. Aivastus mä en ole. Ei tule. Mä niin ohi. Tää huomenna nurmikko, enpä leikko, kun sitä vettä sattaa. No perjantaina eteen niin paljon sattaa. Leikata sitten nurmikko. Ei oo tänä kesänä nurmikot palannut kyllä. Vaikka hellettäkkiinhän se piti. Tämä savua tulessa, kun tämä mun makkara. Vettä palaa. Kiensin vähän kakkarat. Niin ei oo nurmikot palannut kyllä. Saakeli kun on tuolla halakopinossa, missä on saanapuut, niin ampiaispäisää. En tiedä millä minä sen saisin tuhottua. Älleitä ovat haloista, kun kävi saanakkaliikkota hakemassa. Pielle pirut mennä käy. Sieltä allalta ne painuu sinne halakopineon taakse jonnekin. Siellä niillä pesäke on. En tiiä. Tääkö mun pino on kuvattu jo. Silloin kai se hajoo se pesäkki. Hakkee sitten puita kun ne raahottuu. En tiiä, ei oo kyllä ennen tehnyt tuolla. Liiterissä halakopin. No, onpa se hyvä paikka ollut. Niin, niin. Kuinka varovasti yrittää halakoja ottaa? Vitsi, kun ne sitten pino vyöryy ja hyöryy, niin silloin ne aina ärtsyjä ovat sitten. Joo, otellahan makkarat, niin päästään syömään. Joo, ja satamahan se ruppoi sitten näköjään. Ripsuttelo jo. Kohan ne nuo makkarat ruppais olemaan. Otetaanpas tuota. Yksi maggara istusta. Yksi jo tuosta. Mikä kärpänä sillä kävellä. Ei laatasia tullut aika mitään. Perkele kun kuu. Perkele kun kuu. Joo, se ruppaa heinäkuukki on jo puolessa välissä. Tai vähän ylikin tuo taittaa. Ei sua sano, että kesä on kohta mainut. Niin se on. On kyllä hyvä makuinen makkara. Oli kyllä kallis, mitenkä se oli 4 €. 3.99 vai mitä se oli? Oikein semmonen mukava maku. Leikkee yhtä hyvää kuin hiilos. On parempi kyllä. Tuommoinen punaakka. Punaakka. Rasvuvoki on 24 g. Saasa rammassa. Kuuma rasvua. Pannaanpa se kiinni, tulee tuonne.
On hyvä. Joo, no minä popsin nämä nuomaan. Kannattaa testata kipiin. Joo, näin kohan. Nää syö makkaraa, syökkä työkki. Kasvattaa isoos, niin kuin minäkin.